Eli mä olin siis pois kehostani ja mä seurasin ikään kuin siinä, kun hän kantoi minua. Ja siinä on vielä semmoinen aika liuska kallio oli siinä. Mä ajattelin, että pärjääkö se nyt oikein, kun se kantaa mua siinä. Koska kyllä niin kuin 5-vuotias painaa jo aika paljon kuitenkin. Ja sitten mä näin, kun auto pysäytettiin siinä, joka tuli sitten ja johon mut laitettiin. Ja mun äiti, joka oli sitten kotona, oli juossut sitten rantaan sinne ja tuli mukaan siihen autoon sitten. Ja sitten otti mut syliinsä ja me ajettiin tuonne Herttoniemeen, joka oli ehkä noin 4-5 kilometrin matkan päässä, jonne kestää niin kuin, kun silloin jo ennen vanhaa tiet oli mutkaisia ja näin, niin ne ei ollut mitään moottoritietä, niin mä luulin, että siinä ehkä meni 15 minuuttia ennen kuin me oltiin siellä Herttoniemessä, niin hän sanoi, että siinä vaiheessa ensimmäistä kertaa korahti hengitys. Ja sitten mut vietiin Aleksis Kivenkadulle